nyt oli vähän turhan rankat nämä testiolosuhteet. No niin, terve vaan kaikille ja terveiset täältä Uljuan Tekojärven rannalta. Meikäläinen lähti tänne vähän päiväretkelle taas. Mulla on tässä työala ollut semmonen retkisoutuvene-projekti. Eli kuten kanavaa pidemmän aikaa tai vähemmän aikaa seuranneet tietää, niin mä tykkään tällä vesillä liikkua. Ja kanootilla, kajakilla pääsääntöisesti liikunkin vesillä retkeilymielessä, mutta on tullut ajatuksena, että kyllähän se niinku soutuvene olisi näppärä ja mukava näissä retkeilyhommissa. Mutta se pitäisi olla niin pieni, että se pystyttäisiin kuljettelemaan auton katolla. Ei tarvitse peräkärryä ottaa mukaan. Ja kuitenkin semmonen, jolla pärjää sitten vähän isommallakin selällä aallokolla. Ja valaamista kun ei oikein tahtonut löytyä, niin sittenhän meikäläisen tyyliin mukaisesti niin tehtiin se itse. Elikkä minä viritin tuosta minun Arctic 16 kanootistani soutuvenneen. Ja sitä me ollaan täällä tänä päivänä testaamassa täällä Uljualla. Ja tämä video on tehty kanssa kaupallisessa yhteistyössä tuon Siikalatvan kunnan kanssa. Tämä on tämä Uljuan Tekojärvi, niin Siikalatvan alueen niin kuin suurin vesistö. Niin mikäpä sen parempi olisi tulla isolle veelle kokeilemaan tämmöistä soutuveneprojektia, kun tosiaan tulla tänne. Alkumatkan mulla on tuossa purjehusvarustus kanssa, niin purjehin tänne vaan. Sitten mun yllätti vesikuuro, niin souvettiin sitten tänne rantaan ja pystytin tarpin tähän päälle ja lounastan pikkusen. Ja kunhan on syöty ja juotu kahvet, niin lähdetään tuonne järvelle takaisin puulaamaan. Takaisin päin tuonne. Nämä on täällä, en muista nyt tämän saaren nimeä, mutta laitan sen tuohon ylös. Ja tämä on tämmönen mukava vanhan metän kaistalle suojelu saari täällä. Niin oikein mukavan näköiset maisemat tässä. Tässä saaressa on niin loistava taukopaikka ja näkyy täällä muutkin tauottaneet, kun telttasaunan runko tuossa vieressä on. Mutta tervetuloa tähän videoon ja eipä siinä kun meikäläinen rupeaa herkuttelemaan hernekeitolla.
tässä kun outellaan, että tuo kahve vähän laskeutuu, niin ajattelin, että vilkastaan tätä soutuvenekanoottia tai retkisoutuvene-konseptia, että mikä nyt tässä niinku ajatuksena on tässä koko hommassa. Elikkä tässä on tämä minun vanha Arctic 16, mikä on ollut monitoista vuotta mulla jo, ja siihen on tehty pikkusen lisää osia. Elikkä ensimmäisenä on nämä sivukölit, elikkä siinä on vain neloslauta, johon on liimattu ja ruuvattu levikepalaset, ja siihen on sitten tehty vitoslauvasta tämmöiset kölit. Nämä on laskettavat ja nostettavat. Justiinsa kun rantauluttaa, niin pystytään nostamaan ylös ne, niin ei hakkavu kiviin. Tai jos ollaan niin matalalla, että siinä on mahdollisuus iskeytyä, niin ne saadaan sitten nostettua. Ja ne on niin löysällä yleensä, että jos ne kiveen tökkää, niin se sitten nousee tuo köli itekseen. Molemmille puolille löytyy, eli nämä tuo sen sivuuttaisvakauden sitten siinä tuulessa ja isommalla selällä. Ja mitä nyt on kokeillut, niin se vähentää tätä kanootin heilumista sivusuunnassa niin tosi paljon muutenkin. Eli vakauttaa sitä, että kestää pikkusen enemmän touhuta tässä kanootissa. Ei ihan niin tarvitse varoa, niin se sen kestää. Sitten täällä on tämä soutukaari, mikä on ollut jo aikaisemminkin esillä. Eli vaan tämmönen puolipyöreä vaneerikaari, jossa on vähän levennystä, että saadaan hankaamet siihen kiinni. Niin se on siirretty tänne etupuolelle. Ja tämmöisessä mallissansa niin tässä pystyy nyt 2 ihmistä olemaan kyyvissä, soutaja ja perämies. Ja silti sopii keulaan ja tuohon eteen väliin taakse niin tavaroitakin useammalle päivälle. Ja sen takia on tuo soutupaikka myös tuolla keulassa, että kun köli jos on tai kokeilin, että oli tuossa keskellä soutupaikka ja köli tuolla eessä, niin se ei toiminut sillä lailla niin kuin minä halusin, vaan se lähti silti tuo perä vänkäämään tuulessa. Mutta näin päin kun se on aseteltu tämä, niin tämä toimii huomattavasti paremmin. Sitten löytyy vielä purjehusta varten täällä, niin on yksi ylimääräinen lauta, missä on sitten tuo aero kiinni, niin sitä voi käyttää peräsemenä, mutta tuo minä irrottelen, että en mä löyty niin paljon purjehia, että ei melalla pystyisi ohjaamaan. Mutta onhan se vähän hökötyksen näköinen, kun siinä on niin paljon kiinni, mutta kaikki on irrotettavia siipimuttereilla, eli se on hetki vaan, niin ne saadaan irrotettua kaikki nuo pempaimet siitä. Saapi kaiken purettua, että noihin lähtee nuo kölilavat irti tuosta, että sopii autoon ja saadaan katolla kuljetettua niin kuin ihan normaaliakin kanoottia. Jaha, täällä onkin polettu katiskan raato, niin otetaan se mukaan ja viedään metallin keräykseen. järvelle lähetty ja nyt ihan
soutamalla liikenteeseen. Niinku melko lailla heilutan tätä puolelta toiselle, niin aika rauhallisesti tämä sivuttaa heiluu köljen ansiosta. Sitten tämä ei lähde tuo perääkään lingertämään, että on niinku suuntavapaus on hyvä. Mutta souvetaan tuonne avoselälle ja hiljakselleen pallaillaan tuonne autolle päin mutkan kautta. Yritetään päästä aallokkoon. Vaikka ei kovin tuulinen päivä oo, niin yritetään parhaamme kuitenkin löytää se aallokko. Ja päästään testaamaan sitä Isonveen ominaisuuksia tällä. Uljuan Tekojärvi on Siikalatvan kunnan suurin vesistö, joka sijaitsee aivan Nelostien varrella. Ja Uljua onkin erinomainen paikka retkellä, kalastaa sekä järveltä löytyy runsas vesilintukanta. Uljualla järjestetään joka vuosi Siikalatvan suurin kesätapahtuma Uljua Veto and Fest, jossa uistelukilpailujen jälkeen pääsee nauttimaan iloisesta festaritunnelmasta sekä nauttimaan esiintyjistä. Siikalatvan kunta vuokraa kanootteja sekä kajakkeja, joilla vesistöön pääsee tutustumaan näppärästi, sekä kunta järjestää kesäisin ohjattuja melontaretkiä vasta-alkajille. Kyllähän tässä aallokossa olisi jo. Tässä aallokossa alkaisi olemaan jo yksilapasella ihmeissään vastatuuleen mennessä. Kaksilapaisellakin kyllä saisi töitä tehdä. Mutta soutamalla niin lipsuttelee menemään vaan. Ja sivuköljen kanssa niin todella hyvin pysyy kyllä suunnassa. Vähän semmonen sivuvastainen meillä nyt on tämä suuntima. Jatketaan matkaa ja etsitään isompia aaltoja. Ei muuta kuin tuulta koheen vaan. Ja kyllähän tällä reissulla ihan kunnon testiin tämä soutuvene pääsikin. Keskemmälle järveä kun päästiin, niin tuuli yltyi ja aallokko koveni ihan kunnolla. Ja Airossa sai tehdä ihan tosissaan töitä, että vene saatiin piettyä suorassa sekä kulkemaan eteenpäin. Järven selkä oli reilu 4 kilometriä ennen kuin pääsi ensimmäisen saaren taakse suojaan, niin siinä kyllä selkänahassa veettiin ihan kunnolla voimia, että päästiin perille. Vihdoinkin satamassa. Kyllä nyt oli vähän turhan rankat nämä testiolosuhteet. No, pääsin vähän kunnon testiin. No, ehkä siinä pelotahan, tai souvetahan tuohon rantaan ja ruvetaan lyömään tavaroita kyytiin ja otetaan jälkipyykit.
röttiä. No niin, siellähän se olisi katolla kanootti nytten ja ei niin se pitkään mene, kun ne purkaa nuo lisäosat pois paikaltaan, että se on muutama minuutti, niin se on taas ihan melottava kanootti. Ja se siinä niin ajatuksena on ollutkin, että jos on pitkiä isoja vesiä, mitä pitää ylittää, niin pystytään soutamaan ja sitten jos vaikka esimerkiksi Vätsärissä niin tullaan Inarijärveltä niin Erämaan puolelle, niin sitten kun lähdetään vetämään kanoottia pienemmille järville ja niille seikkailemaan, niin puretaan lisäosat pois ja jätetään vaan talteen ja käydään reissuja. Jos tullaan samaan reittiin, niin otetaan takaisin. Tietysti jos ei tulla samaan reittiin, niin pidetään matkassa, niin, mutta saadaan äkkiä muunnettua alkuperäiseksi se kanootti. Vähän oli kyllä kovat nuo olosuhteet meillä vaan mitä pelaa, että tuuli yllätti veneilijän tällä kertaa. Mutta helvetin hienosti selvisi kyllä, että pakko myöntää, että vähän kyllä yllätty, että miten hyvin meni. Että onhan se raskas tuommoisessa aallokossa soutaa, mutta ei siinä niinku mitään ongelmaa ollut, että kertaakaan ei pelottanut, että mennäänkö nurin. Mutta hei, ehdottomasti kannattaa kyllä käydä, jos tässä liikenteessä on ohi ajamassa ja aikaa tai matkailuautolla, jos olette liikenteessä, niin yövytte jossain tässä likeellä, niin tutustumassa Uljuaan. Tämä on iso, hieno vesistö täällä ja paljon mahdollisuuksia retkeilyyn. Haapavuori, tosiaan jos haluaa jalkapelissä mennä, niin Haapavuori on tuossa toisella puolella ja jos vesiteitse haluaa mennä, niin tässä on kyllä paannaa, missä pääsee seikkailemaan ja kalaveteenäkin hyvää pitäisi olla tosiaankin. Mutta käykääpä tutustumassa kunnan nettisivuilla tuossa, mitä täällä on ja muutenkin alueeseen ohi kulkiessa. Mutta minun puolesta kiitän ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heippa!